Suomen pare. Tuommoisen voima, mistä se voima tulee? No Jeesukselta tätä. Hyvä. Koko. Upperkut. Superuppari. Sinisvaari, joker. Nyt on hyvä. En jäi pois. Leveni saa liukastetaan lyöntäjiä. Mehukasta. Juicy. Flores Victory. Uncle St. Patrick, ladies and gentlemen. Tuo lähti tuo yhdessä. Kiitoksia. No, mä pidän sitä, ottaa hauska kertoa. Oho. Nyt pidän happea vaan. Joo, happea vaan. Ota vettä tähän. Joo, se vedi jo. Hauska. On se hyviä ai. Kiitos. Onko sen Patrick vastaan matkaan? Ei se, että sairausläke, mutta Rasmus-Bukeri toimii eläkkiä. Kyllä oli kovat lyönnit. Kiitos. Kädet tuli oikein kipeä, kun oli kovat lyönnit. Kiitos, olet ottanut vitamiinia. Joo, se on hyvä. Mitä Sankolsen Petri ja mitä kuuluu? Hyvä menoa meininkiä. Leveli on semmoinen taso, että leveli on kato semmoinen, että siitä tulee leveli. Se on next level, se on korkeammalle kuin kaikki, mutta muut matkii, muut yrittää kopioida, mutta kukaan ei voita alkuperäistä laatua. Kato, Nikola voi olla bitcoinia, mutta levelin taso on vieläkin korkeammalle, kun se on immateriaali. Se antaa ihmisen motivaatio, kannustuksen jälkeen elämässä kamppailla kohtaa haasteessa ja käyttää aistelua tapahtumaan kaikille. Kiitos, kiitos. Joo, joo, pistetään Ankolsan Patriot ilman muuta, nimilista. Monta tarvii? Minä, isä, Merile ja Aaro. Eli plus 3? Joo. Okei, okay, pistetään. Ei mitään, ei mitään. Johtaja. Suomalainen supersankari. Ja myös Amerikan vallottaja. Joo, no pistetään Samille siihen listaan. Se lista on ihan helvetin pitkä. Mutta ei se mitään. Tää tulee olla ihan täys. Tulee tänne miten paljon jengiä vaan. Vippipöytiin on enää... Yksi nyt inventaarios jäljellä. Me ehkä saadaan tonne vielä pari lisää, mä en ole varma, tonne ylös. Mutta jos sä haluat vippipöydän, niin mä suosittelen, että ostat sen nyt saman tien, tiiä. Sieltäkö mitä leveliyhteydessä vippi tarkoittaa? Very impressive punch. Näinhän se menee, kato. Oho. Kieltä siitä levelissä taso. No niin, kiitoksia. Hiki tuli jo. Hiki tuli, se kyllä vähän tuli, mutta... Mutta vähemmän Kelan käsittelyseksi. Joo, no me venataan täällä Tapsankaa. Täällä ylhäällä jotain artisteja, mitkä tulee räppää ton Rexhepin sisään. No huu huu. Tosi paljon on niinku tulos isoja nimiä tänne. Että. Kyllä. Siis se vippilista on ihan hullu. Tai siis se vieraslista, niinku kutsuvieraslista. Joo. Ankolsan Patriotkin on paikalla, huu huu.